Tammikuun alku. UKK. Talven ensimmäinen hiihtovaellus. Halusimme kokea kaamoksen ja umpihangen. Saavuimme Kiilapäälle etukäteen hiihtämään ja tekemään valmisteluja. Odotus kasvoi päivä päivältä. Katselimme Niilan päältä avautuvaa maisemaa. Tiesimme, että tästä tulisi seikkailu. Kaamos. Määritteleekö sen pimeys? Vai värit? Kylmyys? Vai sitä seuraava lämpö? Lähdettiin Kiilapäältä tästä vartti yli 10 ja suunnataan tonne Kivipäätä kohti. Ja olisi tarkoitus päästä Kivipään autiotuvalle. Täällä on tämmönen rapsakka 26 astetta pakkasta ja vähän tuulee. Ja kyllä tässä kun nousee tätä rinnettä, niin ihan lämmin tulee tätä ahkeoa vetäessä. Näissä kirkkaissa päivissä kyllä hyvät ja huonot puolensa. Näkee paremmin, mutta kyllä täällä on paljon kylmempi. Tässä pitäisi olla 3 ekaa päivää ihan tällaista kirkasta ja sitten menee pilveen ja lämpötila nousee vähän. Alkoi vähän tuulla. Purr! Tuuli kyllä puree tällaisella pakkasella. Tää on kyllä uskomattoman kaunista taas täällä. Kyllä pakarat jäätyy! Huhhuh! Kyllä tässä haluaisi kohta tänne laaksoon. Huhhuh!
Ja tosiaan ensimmäinen kaamusvaellus meille. Tai siis kaamusajan hiihtovaellus. Tai kaamusajan vaellus myös, koska ei täällä varmaan kävellenkään voi mennä. Ensimmäistä kertaa katsotaan, että miten pimeätä ja kylmää täällä on. Ainakin tuon ensimmäisen tunturiylityksen perusteella, niin kyllä on kylmää. Huhhuh. Ennen kuin mitään tuntoa tuolla oikeassa pakarassa. Ensimmäistä kertaa metsisukset alla. Se, että minkä takia hommattiin metsisukset, niin oltiin tuolla Luurajärvellä ja siellä oli eräs mies, joka kertoi tällaisen hauskan tarinan, että se oli kerran mennyt tupaan ja siellä oli ollut tupa täynnä nuoria kolleja ja oli ollut tavarakeskustelut, että minkälaista suksea kukin käyttää ja mikä nyt on paras. Ja se oli yrittänyt olla siinä vähän hiäinen sivummalla ja joku oli tullut kysymään häneltä, että no, mikä se on paras suksi? Sitten tähän tää vanhempi mies oli sanonut, että sellainen suksi, millä pääsee. Ja 3 metrin suksella pääsee. Siitä sitten inspiroiduttiin ja hommasin 3 metrin sukset. Näillä kyllä on ainakin tähän mennessä päässyt ihan hyvin. Sitten mennään vuorostaan pimeällä umpista omia reittejä Saaravuoro. Vähän tehdä uraa. Kyllä tää on aika rankkaa ja hidasta. Ei varmaan näe mitään, kun suoraan tuohon valolla siihen kameraan. Mut joo, kyllä tää aika hitaan puolesta kompassisuunnalla mennään. Ja tässä on joku vajaa 6 kilsaa. Ja joku 100 metriä nousu tällaisessa umpisessa metsässä. Eka kilsaa meni se tunti, niin voi olla, että tästä tulee aika pitkä ilta vielä ennen kuin päästään tuvalle. Ja jos tunturi ylittäessä oli kylmä, niin voin sanoa, että nyt ei ole enää kylmä. Tekee kyllä tosi paljon tää metsän suoja. Kun ei ole tuulta, niin itse se oli kyllä pureva se tuuli. Ja nyt kun hanki upottaa ja tuuli poistuu, niin tässä pääsee melkein hikoilemaan. Tai pääsee hikoilemaan. Ei edes melkein. Tällaisessa maastossa puikkilehtiminen muutama metri ahkiolla ja 3 metrin suksilla, niin oi vitsi. Vaikea pitää mitään suuntaa, kun pitää vaan yrittää löytää reitti läpi. Huhhuh. Toi on kyllä hyvä toi meillä maastokarttasovellus, niin puhelimessa ja offline kartat siinä, niin aina hyvä välillä tarkistaa, että missä ollaan. Kyllä tää pimeys suunnistaminen, niin niinku, ei täällä niinku, esimerkiksi tästä kun katsoo, niin mistäs täällä nyt sitten otetaan maasta kuvioita ja merkkeistä selvää. Tällä hetkellä ollaan ainakin ihan hyvin kartalla vielä, mutta mennäänpä sitten vaikka tohon suuntaan vaihteeksi. Huhhuh. Noniin, nyt aukeaa vähän se. Pieni laskukin. Ja suoraan johonkin hirveän papanoihin. Uppaa! Jes, jatketaan. Tää on kyllä aika lailla
Voimat loppu. Nokkeja ja harissa kastiketta ja härkistä. Joo, oli aika pitkä päivä. Joo, mitäs me oltiin joku 9 tuntia. Taas mentiin. No se oli lounaan jälkeen oli 5 kilsaa ja... Ja mitä 6 tuntia? 5 kilsaa ja 5 tuntia. Niin. Umpihanki. Huhhuh. Mitä ruokaa? No, lähdetään tästä kivipään tuvalta tonne kohti kivipäätä. Päätettiin pitää tänään semmonen NS-välipäivä. Eilen oli aika rankka päivä. Oltiin vasta 7 sieltä täällä tuvalla ja liikkeessä semmonen 9 tuntia. Ja on aika puhkia. Ajateltiin, että tänään sitten ollaan toinenkin yö tässä samassa tuvassa ja nyt kun ollaan tänne asti tultu, niin käydään sitten kattelemassa sitä itse kivipään tunturia. Ja niitä seutumia, kun ei ole siellä koskaan käyty. Ja aurinkokin pitäisi nousta ja olla puoli tuntia tuolla jossain taivaanrannassa. Mut sellainen päiväsuunnitelma. Näistä metsästyksistä piti sanoa vielä sen verran, että me laitettiin näihin tällaiset ihan NNBC tunturi tai eräsiteet, missä on tällaiset nämä samat monot, mitkä meillä on ollut tuossa tunturisuksessa, niin on toiminut kyllä tosi hyvin. Tuntuu tosi jotenkin stabiililta ja hyvältä hiihtää. Ja sen takia mentiin tällä systeemillä, kun meiltä tosiaan löytyi jo noi monot, niin ei tarvinnut ostaa sitten erillisiä huopakumisaappaita. Ja päästiin vähemmällä ja ollaan kuitenkin ajettu jo nämä monot sisään. Niin tää on oikein toimiva ratkaisu ja ilmeisesti myös silleen toimiva, että jos ymmärsin oikein, niin umpihanki hiihdon MM-kisoissakin voittajajoukkueella nämä siteet ei ole ihan laiton viritelmä. Mites Saara, ootko tykännyt? Tää on oikein tukeva. Oikein tukeva. Joo. Saa kunnon. Kertaa tälle sivulle vähän niinku kaatunut, mutta Joo. sitten ihan tukeva. Jäikö se jumi? Vai onko suunnan muutos? Otetaan parempi suunta. Parempi reitti. Tuolla on jotain muhkuraa tuolla. Siellä on jotain joen uomaa. Joen uoma, joo. Mutta tässä alkaa kohta toi kivipääkin näkyy tuolta. Kyllä on nättiä. Oi vitsi. Tuolla näkyy jossain sokosti tuolla ja aurinkoa ei kyllä näe. Siinä on jotain korkeampia tuntureita edessä. Ui. Tää saa olla näin metsäsuksia vähän varovainen tää tunturisko. Ei oo kantteja, niin mut ihan hyvin näillä on päässä. Ei silleen ole mitään ongelmaa tullut vastaan vielä. Laskulinjat pitää valita vähän loivemmin.
En osaa sanoa, miten 3 metrin suksilla jarrutellaan. Niin ei ainakaan voi auraamista harjoittaa hirveästi. On niin pitkät sukset. No niin, nyt ollaan Kivipään huipulla. Siellä on aurinko ja Kiilapää on tuolla suoraan edessä. Oho, se onkin. Wow. Siinä olikin lumi vähän kovempaa eikä antanut periksi. Mutta pystyssä pysyttiin. Mites toi laskeminen näillä metsäsuksilla tällaisessa tiheässä metsässä? No mun mielestä yllättävän hyvin. Joo. Mä kyllä fiilailin, että menee niin kuin paljon paremmin kuin ajattelin. Joo. Ja ei nyt mitään käännöksiä voi, mutta tämmöisessäkin pöpelikössä niin kuitenkin mun mielestä hyvin. Niin. Kyllä pääsee, mutta kyllä ehkä tässä vaiheessa toivoisi vähän lyhyempiä suksia, kun menee tässä alas. Sulla oli joku kaulahuiviin liittyvä homma. Mulla oli tämmönen älä tee näin -vinkki, että kun mä mietin, että mä laitoin eilen kaulahuivin tähän vielä päälle, että lämmittäisi mukaan niinku ekstra paljon kaulaa. Musta tuntui, että se vaan kylmätti enemmän. Ja sit mä muistin, miksei pidä käyttää kaulahuivia varsinkaan talvella. Kun se lämmin
kostee hengitysilma tulee siihen, se kostuu se huivi. Ja sit pikkuhiljaa sulla on semmonen jäinen palikka vaan tässä sun naaman edessä, kun se huivi on semmonen kivikova jääkalikka. Niin se pikemminkin vaan hohkaa sen jälkeen sitä kylmää, eli ei kannata laittaa kaulahuivia. No, tuntuu inhottavalta naamaa. Mieluummin joku buffi tai joku vastaava, joka on sitten ihan vasta ja ei kerää sitä jäätä niin paljon. Kello on 9:40 aamulla ja päästiin lähteä nyt näihin aikoihin täältä Tuvalta. Aamu alkaa just sarastaa. Tänään sitten mennään kohti Porttikoskea, mutta ei varmaan ihan Porttikoskelle asti, vaan jo pitää todennäköisesti teltassa ennen sitä. Sinne on aika pitkä matka eikä pitäisi olla mitään erillistä reittiäkään muuta kuin tää alkumatka. Mutta on tässä kyllä lepäiltykin nyt ihan riittävästi, niin on virtaa painaa taas. On kyllä tosi isot paikalliset erot lämpötiloista täällä, kun säätiedotus tai lupas, että olisi joku -20 tänään ja repussa oleva lämpömittari sanoo -11 ja täällä tuntuukin paljon lämpimämmältä. Oli varustautunut silleen, että okei, nyt mennään kovaa pakkaseen ja 50 metriä dalsittu, niin pitääpä keventää taas. Mut kyllä mieluummin ehkä -11 meen kuin -20, et ei silleen haittaa. Kyllä jaksaa ihmetyttää nää pikkupurot. Et vaikka täällä on ollut hirmu pakkasia, niin edelleen ne on sulana vaan. Pitää olla kyllä tosi varovainen se. Tässä on yksi isompi jokki tänään vielä. Pitää etsiä joku suvantokohta ja tarkoin katsoo, että kestää sitten miestä ja ahkioa ja saada. Mutta se on sit sen ajan murhe. Nyt nautitaan vaan tätä aamuliikunnasta. Ja sit takaisin umpiseen. Saavuttiin tähän Kulasjoelle. Ja matkalla tänne piti vähän kuumotella just, että onks tää kuinka jäässä ja pääseekö tästä yli. Ja kyllä tästä aika turvallisin mielin voi mennä, jos tuossa on vedetty kelkalla jäätä pitkin. Mutta joo, kyllä täällä alempana olisi vähän viileämpää, että selkeästi tuo korkeus vaikuttaa tänne Kurujen pohjalle ja Joenuomiin tulee paljon kylmempää. Päätettiin tämän joen ylityksen jälkeen, että tässä on ihan kiva paikka syödä lounasta. Katsotaan mitäs täällä on lounassa. Mitäs siellä on? Siinä on tuttua intialaista riisihässäkkää. Kylläpä kylmetettiin äsken tuossa lounaalla. Siinä oli 21 astetta pakkasta siinä joen rannalla ja
Siinä sit lounaan laitettiin kyllä taukovaatteet päälle, mutta tuli kyllä kylmä. Mullakin jopa näpit jääty ja Sarra nyt oli ihan varpaat ja näpit jäässä. Oli kyllä vähän kivulias muistutus varmaan siitä, että kyllä se kova pakkanen on kova pakkanen. Mutta kyllä tää umpihangessa tarpominen taas lämmittää mukavasti. Lähti oikein kunnon vauhdilla hakea lämpöä. Äsken mentiin sellaista ryteikköä. Hei terve! Nyt päästiin onneksi Välimille vesille. Mut en kyllä ihmettele, että tätä reittiä kukaan muu ei oo tullut, kun sellainen Puilakkalampea kohti menossa ja tosta joelta lähettiin. Siinä piti olla mukaan joku, tai siis ajateltiin, että kesäpolku, niin siinä näkyy joku vähän semmonen aukeampi kohta puiden välissä. Nope. Oli ihan ryteikkö alusta loppuun ja ai vitsi, nää fjällpulkkenit ei oo kyllä mitään kaikista ketterimpiä. Niin oli aika haastavaa, mutta tai tosi haastavaa. Sitten kun siinä oli koko ajan semmosia, siinä oli joku kosteikko, missä oli pieniä puroja. Ja sitten siinä on tietenkin hirveästi kiviä ja sitten siellä aina mentiin ylös alas. Ja sai rempoa tätä ahkioa ihan huolella. Ja tällaiseen metsään. Siitä pitäisi päästä läpi. Ei tuu kyllä yhtään mitään tästä. Ohoijakkaa. Yritäpä sitten puikkelehtiä täällä. No, kokeillaan. Tää pystyy pitää ihan tikkusuoliin. Tää pystyy pitää ihan tikkusuora-linja. Sit saattaa päästä. Oi. Se joutuu vähänkin tekemään tiukempia käännöksiä, niin ei kyllä käänny tämä laiva. Ja sitten asetellaan suksia noin. Tuolla näyttäisi olevan vähän aukeampaa ja ehkä sitten seuraavaksi tonne, vaikka se ei ole reitti oikea suunta, mä pitäisi päästä tonne vasemmalle, mutta täältä nyt pääsee jonnekin. Ai. Op, ja sitten jäi jumi. Vapaus koittaa. Päästään tästä metsästä pois ja Puilakkalammelle. Se on tosi vaikea kartan perusteella tietää, että okei, kaikki on metsään, vaan kaikki valkoinen, mutta on niillä metsillä eroa ahkion kanssa liikkuessa. On vähän haastavampia metsiä, tiheämpiä metsiä ja esimerkiksi tällaisia. Sitten on vähän sellaisia ei niin tiheitä metsiä. Mutta tästäkin selvittiin ja oi vitsi. Aina päästiinpä maisemiin. Tää on aivan uskomaton. Tässä on niinku päivän viimeinen kajo suoraan tuolla edessäpäin ja puolikas kuu tuolla vasemmalla ja ihan tyyni keli. Nyt on kevyttä mennä lammen jäällä. Puilakkapäät on tässä vasemmalla tuolla ja tää on niinku kuun alla. Mä muistan mikä toi oikein oli, joku nyppylä se on. Ei nyt ei enää harmita kyllä. Ei enää harmita se tän rämpiminen.
Tää on kyllä tämmönenkin ylämäki tässä umpiseen, niin tää on kyllä askel kerrallaan ja lantiolla vetää tätä ahkia ylöspäin. Oi, pikkuhiljaa. Haha. Tarvii kyllä toisen käden apua. Leiripaikka löytyi. Ensin tampataan se alusta. Vähän isompi kuin itse teltta. Eli aika ison saa tehdä ja sitten odotellaan vartti, että se suunnilleen vartti, niin se kovettuu se alusta sitten. Ja sitten, koska muutenhan siitä sujahtaisi jalka syvälle läpi. Mitäs luulette, onko riittävän iso tila tampattu teltalle? Tää on varmaan semmonen 4 metriä kertaa reilu 5 metriä. Hieno kelopuu. Sitten vähän kaivellaan apsidia, tällaista lisätilaa. Helpottaa sinne menoa ja siellä oloa, kun voi seistä, Saara voi seistä melkein suorana. Mäkin pääsen sitten kivasti istumaan tuohon teltan reunalle. Ja tadaa, se on valmis. Yleensä mä jätän tänne taakse tämmösen hyllyn, niin vähän lisää pöytäpinta-alaa. Semmoinen siitä nyt tuli. Soijapullia. Yleensä meillä on poltteja. Niitä on sitten toisena iltana. No pitää vaan olla. Siinä on meidän pihakeittiö. Mites sieltä valmistuu? Siinä tulee naan soijapyöryköitä. Sitten tulee pernamuusia ja kantarellikastiketta. Vakio herkkuu. Leiriydyttiin ihan hyvissä ajoin, koska tässä kestää ja kyllä tässä leiriytymisaina kestää. 2 tuntia sitten saavuttiin Jep. ja ruvettiin. Ja huomattiin myös, että kun metsäsuksilla vetää tamppaa ton tasaiseksi, niin metsäsukset kantaa vähän liian hyvin, niin sitten uppoo kyllä itse sinne. Siellä on boltsit ottamassa ja kastike ja kun tekee yhdellä keittimellä, niin ne kaikki jäähtyisi muuten, niin sitten voi laittaa tonne ruokatermareihin. Ja kannattaa pitää ruokatermareissa niitä, kyllä. Ja tietysti puolukkahillaa. No totta kai. Haluatko mä avaan se? Vai saaks se? En tiedä. Sä oot kyllä topattuna jaloista. Siellä on untuvat töppöset, jonka sisällä on huopatossut. Niin. Sitten sulla on mitä 6 kerrosta jaloissa. Ei kun 5 kerrosta. 5 kerrosta jaloissa. Ja 7 kerrosta. Näitä takkeja. 2 merino-kerrosta, 2 fleeceä, 1 semmonen se Atom LT. Sitten kevyt untuma takki. kevyt untuva takki. Ja sitten on Markuksen villapaita ja untuva takki. Noniin. Onko kylmä? Nyt on just hyvä. Nyt on just hyvä. Mitä täällä on? -13. Ai voi. Kyllä mä pärjäisin, jos tulisi vaikka 5 astetta. Kyllä jos tulisi 5 astetta kylmempää, niin pärjäisi. Sellainen herkullinen annos. On varmaan hyvä. Se on taatusti hyvä.
ennen kuin se jäähtyy, niin pitää syödä. Nyt pitää nopea syödä. Niin. Kuului veden solinaa, niin tein tähän. Kolasin tästä lapion lumet pois ja hakkasin pienen kirveellä tommosen pienen reijän tohon. No jäähän se meni uudestaan. Katsotaan jos se tottelisi vähän kirvestä. Samalla lailla. Sieltä saa vedet sitten. Se on huomattavasti nopeampaa lämmittää sulanutta vettä tai ihan siis sulanutta vettä, siis vettä. Voit sulattaa lunta. Tää säästää niinku varmaan tunnin verran melkein, ei nyt ihan. Bensakeitihän pitää aina esilämmittää ja esilämmityksellä tarkoitetaan sitä, että tuolta päästetään pieni määrä bensiiniä ja se tulee tuohon kuppiin ja sitten se sytytetään ja sitten se bensa niinku lämmittää tämän kaaren tästä ja sitten se kaari sitten höyrystää sen bensiiniä ja sitten siitä tulee semmoinen kaunis sininen liekki silloin kun se palaa puhtaana. Jes, eli äsken sieltä spruittasi tuohon kuppiin tommonen bensa. Sen jälkeen hana kiinni ja sitten sytytetään se ja odotellaan. No niin, sitten me sytytettiin se bensa palamaan ja se aluksi palaa tolleen epäpuhtaana keltaisena liekkinä ja lämmittää tätä kaarta tossa noin. Ja kohta me voidaan laittaa tosta vivusta tulee bensaa lisää sitten kun se alkaa vähän sellainen sihistä. Nyt alkaa kuulostaa hyvältä. Eli sen kuulee tästä äänestä, niin nyt voi laittaa bensahanan päälle, niin sit se palaa hyvin. Ja nyt on bensahana päällä ja menikö vähän erilaista. Vähän vaellustarinoita lueskellaan kohta. Vähän kuin tortta täällä vaelluksella. Vaellustarinoita. Ja kyllä tänään oli välillä vähän pöhköolo tuolla metsässä. Ai miten? Metsässä vähän kyseenalaisti tätä touhua. Oli niin hirveä riteikkä, että meillä kesti johonkin, no meillä meni 3 tuntia 2,5 kilsaan, mutta siitä osa oli sitä järven jäätä. Eli sitten siihen ryteikköosuus, se oli varmaan 500 metriä tunnissa. Tälleenkö ihminen haluaa lomansa viettää ja näköjään Jyrkki Ylämäki Umpihangessa. Mutta tässä on se palkinto, mitä ei saa kotonakin. Mutta että annetaan tulla metsään maistuu niin hyvältä täällä metsästä, kun niin, on vähän rehkinyt sen eteen, että pääsee tänne telttaan napostelemaan vähän browniesia ja karkkia. Sitten nukkumaan sen jälkeen. Tehtiin tässä absidissa vähän aamupalaa. Siinä leivät paistettu ja kahvi odottelee siinä juojaansa. Mutta joo, ei menty tuohon ulos keittelee, kun lunta sataa ja tuulee. Niin sillä se oli ihan varovasti, kun ei lämmittää, niin onnistuu myös tässä absidissa. No niin, lähdettiin kulkea tän Puilakakurun läpi kohti Porttikoskea. Ja tänään onkin vähän tämmönen sumunen ja lumisateinen päivä, ei ole enää samanlaista väriloistoa kuin aikaisempina päivinä oli. Ja sitten tämän myötä myös paljon lämpimämpää, että täällä on vaan joku -6 astetta pakkasta tällä hetkellä. Tänään pitäisi olla tosiaan vaan aika lyhyt pätkä. Että Linnuntietä sinne Porttikosken tuvalle on vajaa 4 ja hitaasti, mutta varmasti.
Muistan, kun Saara joskus sanoi, että talvella on se helppo, että pääsee semmoisiin paikkoihin, mihin kesällä ei pääse niin helposti. Ja nyt kun ollaan vedetty tätä umpista ahkio perässä, niin tultiin siihen johtopäätökseen, että näin se ei ole. Juuri päinvastoin. Jaksaa. Kohta. Vedät lantiolla vaan. Lyhyt askel lantio eteen. Lyhyt askel lantio eteen. Lyhyt askel lantio eteen. Lyhyt askel. Se on ihan just siinä. Ei tarvitse kuin pari askelta eteenpäin. Lantio eteen. Puske. No niin, sieltä tulee. Loistavaa. On se vahva nainen. No niin, saavuttiin tähän ylimmälle lammelle. Ajateltiin ottaa tuosta lammen jäätä pitkin pieni shortcutti, niin pääsee vähän vauhdikkaammin. Meni tähän ensimmäiseen 200 metriä puoli tuntia. Päästään vähän nopeuttaa keskinopeutta tässä, kun menee lammen jäätä pitkin. Ja. No niin. Ei se ollutkaan niin vauhdikas. Oi. Siis me pitää koko ajan kiertää tällaisia valtavia puita, jotka on kaatunut tähän kurun pohjalle. Ja sit tää on tosi jyrkkä rinteistä, niin voi sanoa, että on kyllä raskasta. Pitää vetää koko ajan puolelta toiselle. Jatkoa muistutuksena, että tämmönen jyrkkärinteinen metsäinen kuru ahkion kanssa. No go. Vaikka tää on alamäkeä, niin tää on ihan sikaa raskasta. Ihan rikki kyllä. No ei nyt niin rikki. Vähän se vaan. Siellä menee poroja. Joo, oli kyllä siis aivan... Mitä tohon sanois? Painajaismainen rotkolaakso. Mut selvittiin. Nyt mennään tonne Porttikosken sillalle ja löydettiin tämmönen kelkkaura, joka johtaa sinne. Tai siis ei tiedetä johtaako tää sinne, mutta oletetaan ainakin samaan suuntaan. Meillä piti olla tosi lyhyt matka, joten me ei tehty lounasta termareihin valmiiksi, joten lounas on vasta sitten Porttikosken autiotuvalla. Saa vähän vetää varmaan jotain välipaloja tässä matkalla. Kestääkin hieman pidempään kuin oletettiin. Näyttää vähän hazardin laskettavalta, että aika silleen jyrkkä suksilla ja ahkea perässä. Ei tiedä yhtään mitä tuolla toisella puolella on, niin varmaan otetaan sukset pois jalasta ja kävellään se vaan. Onks nälkä? On nälkä. Ois pitänyt tehdä ne. Ois pitänyt tehdä lounas. Jännä tämmönen luola. Jep. Tämmösiä valekerroksia tässä jäässä. Hui. Tosta ei parane mennä. Ai vitsi kun tuntuu hyvältä.
Tupa on vihdoin näkyvissä. Kello on 3. Alkaa tässä pikkuhiljaa ole vähän nälkä. Ollaan oltu liikkeellä 4 tuntia varttia. Edetty 5,5 kilometriä sinänsä. Mutta nyt ollaan perillä. Ja näyttäisi siltä, että täällä ei ole muita. Ja näyttäisi myös siltä, että tuolta saa vettä, kun menee varovasti hakemaan. Kävin äsken vähän koputtelemassa tässä joella ja huomasin, että tää kestää tähän tosi hyvin ja tästä saa vedet. Tuossa tohon kun hakkaa kirveellä reijän, niin lähemmäksi ei kannata kyllä mennä. Perinteiset browniesit. Se on hyvä, kun hiihtovailukselle voi pakata vähän painavampiakin juttuja ahkioon. Niin sitten meillä on ollut brownieseja ja mokkapaloja ja niitä. Joo. Syvä kirja. Tää on ollut kyllä tosi hyvä. Joo, ne avartava kirja. Joo, mäkin luin tämän. Tää oli hyvä. Suosittelen. Saamelaisuudesta ja monipuolista näkökulmaa ja pohdintaa ja tosi jotenkin hieno semmonen monitahoinen tarina ja hyvää kieltä. Mä luulen, että mä menen nyt nukkumaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Ei kyllä tullut mieleen, että tammikuussa pitää kuumotella sitä, että jääkö lumi suksen pohjaa, kun täällä on siis 0 keli. Suojasää. Heti kun tuohon lumeen koskee, niin se sulaa jo. Täällä on tosi lämmin. Ei hyvä, ei hyvä. Arvaa paljon repun lämpömittari näyttää. +1. +3 astetta. Mutta onneksi ei ole vielä ainakaan tarrannut lumi kiinni tänne suksen pohjaan. Meillä on semmoiset 2 metriä 20 senttiä pitkät nousukarvat noissa metsäsuksissa sillä pysyvästi ja pääsee hyvin etenemään ylämäissä ja muissa. Niin onneksi käsittelin sen nousukarvan pinnan, että parantaa vähän luistoa ja ehkäisee sitä lumen tarttumista siihen karvaan. Ajattelin, että no, et ainakin saa luistoa, mutta ei tullut mieleen, että pitää oikeasti pohtia tämmöisiä asioita tammikuussa. Kyllä on ilmasto muuttumassa, ei voi muuta sanoa. Tuulee tosi paljon, niin täällä on edes puissa enää luntakaan. Ellei täällä olisi näin pimeätä, niin voisi kuvitella, että on kevät. Otettiin tämmönen loivempi zigzag-linja, niin nyt päästään tää mäki ylös. Ehkä. Aikamoisen mäen heitti tähän meille. Helppohan se on kelkalla mennä. Hyi, näitä mäkiä ylös alas. Hurja lasku! Oliko hurja? Ei se onneksi ollut. Näytti hurjaa. Tuollaisessa laskuissa mä oon aina kaatunut tähän mennessä. Pakko kyllä sanoa semmonen juttu, että oon kyllä erittäin tyytyväinen näihin 3 metrin metsäsuksiin ja huomattavasti toimivammat pelit kuin tunturisukset. Saaralla oli 2,60 pitkä
pitkä suksi ja se on taas sillä päässyt ihan loistavasti etenemään. Kun päästiin noista tavaroista jo alkuun, niin Fenixin Super Raptor 2 ostin tätä hiihtovailusta varten, niin on kyllä erittäin kova lamppu. Siis tosi valovoimainen, toi pitkä keila siinä ja sitten siinä on tommonen lähivalo toinen, joka on tosi mukava. Se kestävä akkukin tuossa, niin 1 päivä pimeässä niin helposti mennyt tällä ja valaisee kyllä koko mettä. Meillä on aikaisemmin ollut sellaiset Black Diamondin pattereilla toimivat, niin ei ne ole ihan leluja tähän verrattuna. Ei niitä kannata edes toisen pitää päällä, jos toinen käyttää tätä, kun tää valaisee 2 puolesta helposti. Vielä 3. juttu, niin ostin tällaiset uudet sauvat, missä on tämmöiset umpihankisommat. Kun ne meillä on sellaiset vähän niinku tunturisommat, niin ne ei kyllä pidä. Nää on pitänyt tosi hyviä. Ja sitten vähän tuunnasin, laitoin tällaista sählymailla grippiä tohon. Fatpipeen lukee siinä. Fatpip. Niin vähän pidensin tätä otealuetta, niin sit saa vähän lyhyemmältäkin otettua. Niin kun näissä on aika lyhyt vaataa, niin sit saa vähän grippiä alemmas, jos tarvii. Kun ne on aika pitkät. Ja tosiaan umpihangessa kannattaa olla silleen vähän pidemmät, koska huomasi ainakin noissa ylämäiset. Kyllä kaipas sitä pituutta, että sai sitten puskettua sieltä takaa taakse eteenpäin, kun sauva kuitenkin uppoo syvemmälle kuin suksi. Tässä on tämmönen virtaava puro. Ja löysin tämmösen jääsilla. Tässä on kyllä jotain kiviäkin vallaan. Ja näyttäisi olevan joku puurunkokin. Kävi äsken itse hiihtelemässä ja hakkailemassa vähän sauvalla, niin ei kyllä natissu eikä nitissä eikä antanut yhtään periksi, niin eiköhän tästä uskalla mennä. Se oli tuulinen päivä. Kun on myrskytuuli. Söimme lounasta Lankojärven tuvalla, mutta halusimme jatkaa vielä matkaa Rautulammen autiotuvalle. Halusimme nähdä uuden tuvan omin silmin. Ja nyt se onkin sitten tällaista. Tällaista tää keli. Tämmönen täältä tuli nurkan takaa vastaan. Ollaan vissiin perillä siis. On kyllä nätti keli. Täällä on ihan kunnon myrskytuuli. Onneksi ollaan tuvassa yötä. En haluaisi olla tuntureilla tällaisella säällä. Täällä ei myrskyä, vaan meidän kamat ihan levällä. Oli oikein hyvä nukkua täällä tuvassa. Tää on aika avara kyllä, että on paljon tilaa nukkua ja paljon ikkunoita ja tuolla alkaa aamu kajastaa. Ja silleen monessa suhteessa kyllä järkevästi tehty, että tilaa on just sopivasti sillä liikkua ja olla. Ja mites Saara on mieltä? Tämmöiset tuvat on ihan ok tällä lähellä tällaisia Mutta ehkä jos paikkoja. taisi ihan keskellä erämaata, niin menee vähän se semmoinen
ison erämaa-fiilis, mutta onhan tää nyt silleen hienosti, Niin, on tää silleen hienosti toteutettu ja ylipäänsä hienoa, että on rakennettu tänne autiotupaan. Eihän täällä edes koskaan ollut ennen autiotupaa. Täällä oli tietenkin päivätupa. Niin, täällä oli päivätupa vaan totta. Ja tää maisema on ihan kunnon upeet. Tehtiin kiehiset valmiiksi, mutta mä katsoin, että täällä oli edeltävä tehnyt tämmösiä superpieniä hienoja. Vau, aikamoisia taidenäytteitä. Mutta eiköhän noilla seuraavassa saa jotain syttymään. Ei se mun mielestä ollenkaan pahemman näköinen ole. Ihan hyvin istuu tuohon tunturimaisemaan. Saanut pientä lumipeitettäkin. Ja toi pieni tuolla taitaa olla se päivätupa. Ja tosi hienot maisemat. Täältä näkyy niinku... Tuossa näkyy hienosti tunturi. Kyllä tässä kelpaa istua ihailla maisemia. Toiseen suuntaan on luotu yhtä hieno. En osaa sanoa kumpi on hieno. Mitä sä oot mieltä, kumma on vähän? No, tässä on tämmönen kaunis, tasaisen symmetrinen maisema. Tykkääkö epätasaisuudesta vai tasaisuudesta? Siinä oli noussut Rautalammen jäällä vettä, niin siinä sitten iloisesti mentiin ja nyt on suksenpohjat tällaiset. Tällaiseksi saa nyt hakattua sen puukon hamarapuolella. Huomattiin, että tuolla aurinkoa ja paistaa noille tuntureille.